Härmän perjantairavien erikoisuus on tää tuplavoltti, eli kahdesta eri porukasta ajetaan tää lähtö ja lähtö 10 perjantairaveissa. Santtu Raitala ohjasti Crystal Baytä siinä, millä mielin kisaa? No vähän niinku oottavaisilla mieli, että ei tiedä yhtä, että mitä oottaa ja mitä on tulossa, että tosi mukava, että tuommoisia ideoja, että joutuu itsekin ajattelemaan tosi paljon enemmän kuin normaalisti, että miten sitä lähtöä lähtee ajamaan. Niin siinä on niinku kaksi eri maalipaalua ja kahdessa eri porukassa ajetaan, niin miten se tavallaan vaikuttaa siihen ajamiseen, mitä sä ajattelet? No kyllähän tuossa varmasti on se, että kun kokonaisajat ratkaisee, niin pitää vähän miettiä, että mitä vauhtia oma hevonen pystyy maksimissaan menemään läpi ja koittaa jotenkin hilata se niin kuin meidän kokonaisaika sinne, että ei pysty pelkästään sitä omaa porukkaa vastaan ajamaan. Pitääkö tähän lähtöön ottaa sekuntikello mukaan? No kyllä siinä varmasti pitää olla sekuntikello mukaan, etenkin jos meinaa ruveta vetämään porukkaa. Että se voi olla, että se ei meidän rooli ole välttämättä se veturin rooli, mutta kiva nähdä, että mitä vauhtia sinne ajetaan. Mites tää sun oma ajokki, minkälainen sauma sillä on menestyä? Hyvä sauma, että se on oikein hyvässä kunnossa ja Hannu sanoi, että se oli viimeksi tehnyt oikein hyvän juoksun. Että kyllä hyvällä mielen saa lähteä matkaan, juoksulangan paikkakin on varmasti aivan hyvä, että siitä päästään toivottavasti hyvin liikenteeseen. Ja Härmä on muutenkin kiva paikka viettää juhannusta. No tosi kiva, että kyllä siellä on tosi viihtyisät puitteet ja toivottavasti tulee ihmisiä paljon raveihin katsomaan ja nauttimaan siitä, mitä Pekka ja Jorma porukoineen on meille rakentanut. Tsemppiä kisoihin ja hyvää juhannusta. Kiitos samoin.